Mä tein torilöydön ja nyt mä näytän miten se muutetaan rahaksi. Torissa tarjottiin ilmaiseksi tällaista 6 hengen ruokapöytää. Tavoite modernisoida tätä ja muuttaa rahaksi. Tää ei nyt ole semmonen yhden päivän padapim projekti, eli mä joudun jakaa tämän videon muutamaan osaan. Sitten tää työläinen ongelma, eli tää pöytä on aika hyvin mutkalla. Silloin kun mä hain tän, niin se oli pihalla, en tiedä oliko se just laitettu sinne vai onko ollut viikon, päivän, kuukauden. Mä en millään halus alkaa jyrsimällä tasoittella tätä pöytää, ettei tuo paksuus kärsi, eli lähdetään kokeilemaan kosteutta. Nyt kun tuo vanha pintakäsittely on saatu pois ja tää pöytä oikeasti voi ottaakin sitä kosteutta vastaan, niin mä käänsin ton koveran puolen ylöspäin, laitoin puristimella pöydän toisesta reunasta sen kiinni, että se oikein törröttää sitten tuolta toisesta päästä. Mä lähdin kostuttaa tätä pyyhkeellä. Nää saa olla aika märät, mutta ei silleen vesimärät, että ne oikein tiputtaa vettä. Mä laitoin vielä pari ämpäriä tuohon, mitkä oli puolillaan vettä, vähän nopeuttaa tätä hommaa. The next morning. Ja niinhän se kävi, että se suoristui ihan nätisti. Sitten pitäisi hioa noin reunat. Mä oikasin tässä sen verran, että mä saadaan sinne kokonaan pois, koska mulla oli muutenkin aikomus hankkiutua eroon siitä viisteestä. Mä ajan siihen jyrsimällä itse pienen pyöristyksen mieluummin. Nyt on sitten tää ruuvireikien paikkaaminen. Mä käytin tähän tällaista Rubio Monocoatin vesiohenteista pikakittiä. Yllätyin kyllä tosi positiivisesti, miten hyvin se blendaa tuohon pöytään. Jaloiksi valikoitu tuollaiset mustat metallialat semmoista paikasta kuin pinnijalkapojat.fi. Tämä on siis kotimainen pienyritys, joka erikoistuu just tällaiseen do-it-yourself-tyyliseen hommaan. Tässä löytyy jalkoja myös esimerkiksi penkkeihin, eli jos on jotain vanhaa huonekalua, mitä haluaa tuunata, niin ehdottomasti kannattaa käydä tsekkaa täältä, mitä vaihtoehtoja löytyy. Mä valkkasin sellaisen U-mallin metallialan. Siinä menee lattarauta koko leveydeltä, mikä tuo pikkusen ekstra tukevuutta. Ja sitten mä päätin, että mä upotan sen raudan tonne, että sitten tulee sellainen pikkusen viimeistellympi luukki. Niin kuin saatoitte huomata, niin toi jalan lattarauta ei ole ainoa, mitä mä aion tonne upottaa. Eli tossa on 2 tällaista ekstra uraa semmoselle U-listalle, mikä tuo sitten taas lisää ekstra tukevuutta. Et kun tää oli alun perin kaarella tää pöytä, niin jos tää vaikka vähän ehkäisi sitä, että se ei enää ikinä mene mutkalle. Kaikki kiinnitykset tulee tällaisella teräsinserteillä. Tää helpottaa sitä, että jos on vaikka muutto edessä, niin jalat saa helposti irti. Sitten alkaa olla viimeistely hieno aika. Mä oon alkanut käyttää tollaista tyyliä, että piirtää lyykynä tollaisia viivoja. Paljon helpompi pysyä kärryillä, mistä on hiottu ja mistä ei. Varsinkin siinä vaiheessa, kun aletaan mennä noille hienommille karkeuksille, niin tietää ainakin varmasti, että on hieno joka paikasta. Tällainen 220 hiomatyyny on tosi kätevä näihin reunojen viimeistelyhiontaan. Ja sitten se salainen ase koivun kellastumista vastaan. Tässä Smoke 5 prosessissa on just sen verran valkoista pigmenttiä, että se vähän niinku balansoi sitä väriä, se ei lähde kellastamaan sitä puuta. Sitten isommat pölyt paineilmalla tai imurilla. Ja mä käsittelen tämän vielä tämän Rubio Monocoatin Wood Prepillä. Eli tää ajaa vähän saman asian kuin esimerkiksi asetoni. Sillä saa kaiken hienon pölyn pois. Tässä huomaa aika selkeästi, että toi pöydän sävy ei tosta paljon muutu, vaikka se on käsitelty. Sitten tää pöytä alkaa olla kasaamista vaille valmis. Eli tää oli tosiaan torissa, annettiin ilmaiseksi. Se oli aika kärsineen näköinen tuo pöytätaso. Oli vetänyt itsensä mutkalle ja sitten oli toi yksi sokkelilauta oli murtunut kokonaan poikki. Pakko vielä suositella noita pinnijalkapojat.fi-sivuja. Sieltä tosiaan löytyy jalkaa ihan joka lähtöön. Tähänkin levyyn olisi sopinut. Voisi sanoa, että melkein ihan mikä tahansa sieltä sivuilta. Tää oli kiva tällainen minisarja. Kerro, jos joku tietty työ vaikka kiinnostaa, niin tehdään sitten erikseen video.